Viheralueen rakentajat ry on viher- ja ympäristörakentamista, kivirakentamista sekä viheralueiden hoitoa ammattimaisesti harjoittavien yritysten muodostama järjestö. Osalla jäsenyrityksistä toimialaan kuuluu myös puutarhasuunnittelu ja konsultointi. Olemme Viherympäristöliitto ry:n ja Euroopan viheraluerakentajien järjestön jäsen. Ympäristörakentamisessa kannattaa pyytää tarjous jäsenyrityksiltämme. Ne ovat luotettavia, hoitavat yhteiskunnalliset velvoitteensa ja vastaavat työnsä tuloksista myös takuuaikana. Jäsenyritykset tuntevat suomalaiset kasvu- ja rakentamisolosuhteet. Niille on tärkeää, että kaikki käytettävät materiaalit ovat tasalaatuisia ja korkealuokkaisia. Jäsenemme ovat sitoutuneet yhdistyksen sääntöihin sekä laatu- ja ympäristöohjelmiin. Tarjouspyynnön ja kustannuslaskelman voi tehdä kotisivuillamme. Viheraluerakentajat.fi